I'm a badass. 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 I'm bad. Halo. Rick Nash. Tulkaa sisään. Miksi sä soitat näin aikaisin? Istukaa alas, kundit. Tossa teille jotain, että saadaan teistäkin toi aamukankeus pois. Hiiva huudettu. Kyllä. Mä puhuin Don Pomodorin kanssa puhelimessa ja ne on laajentanut tuoteperhettä ja lähetti meille maistiaisiin. Metsi duunaa pikku viivan. Miltä näyttää? Pyöreä kuin automalikko. Prima sälä. Kyllä, mä oon sopinut teille huomiseksi tapaamisen Rontti Roopen kanssa. Ja mä haluan, että annatte tälle valkoiselle kullalle sen arvon, mikä sille kuuluukin. Tehkää mut ylpeäksi. Moro, tervetuloa tänne Kalvankadun puolenväliin ravintola Roll Houseen. Mun nimi on Juicy One ja tässä on Espoon 3. kovin basisti Kalle the Cat. Kalle, anna mulle ilman baseline. Jäätävä talent. Tänään meillä olisi tarkoitus tehdä ruokaa ossopukosta. Ossopuko on vasikkaeläimen poikittain sahattu koivu. Näin käy vasikolle, jotka laulaa. Että lihaa ympäröi tällainen valkoinen kalvo. Jos me laitetaan se kalvoinen päivinen pannuun, niin se kipristyy se liha. Me ei haluta sitä, joten me saksitaan vähän. Otetaan 4 sentin välein. Otetaan tää kalvo pieniä tällaisia saksasuja. Voisi se kuori pari porkkanaa? Mikä ettei? Silloin kun Kalle kuori porkkanoita, mä jauhotan nää lihat. Eli pieni suola ja pippuri molemmin puolin lihaa. Ja sit ihan perus vehnäjauho. Vehnäjauho dippi silleen, että se menee ihan kauttaaltaan se liha. Tää auttaa siitä ruskistutusta. Täällä näin pikkusen öljy sinne. Odotetaan hetki, koska pannu pitää olla kuuma, kun sä laitat sinne kamaa. Liha ineen. Mitä Jamie sanoi tästä touhusta? Musta tuntuu, että Jamie sanoisi absolutely fantastic, in it. Sulla on jotain vegeä tuloksia, kerro se vähän niin. Joo, eli pistää tuohon haudutusliemeen pikkasen porkkanaa, sellerii, sipuli ja tän kerta sentteri valkosipuli. Tuo pilkkaa ronskiin biittiin. Ja tässä on nyt meidän liemen juurekset. Jussi ottaa vähän väripannuun, sitten tykytää uuni. Joo, tää luuili alkaa pikkuhiljaa niinku sulaa tänne. Tää on tälle liemelle ihan uskomattoman hyvä mau ja se toimii vähän niinku myös luonnon omana viagrana. Tää on tikis. Me laitetaan nämä veget samalle pannulle, me saadaan nämä kaikki maut messiin meidän liemeen. Kun nämä vegeillä alkaa pikkuhiljaa olla tää Kanarialta hankittu rusketus, niin tykitään sekaan vähän italialaista kyykkyviiniä. Mä otan nyt tän valkkarin keittyä kasaan, heitään sinne vähän laakerilehteä. Tosta pikku timjami. Nyt alkaa olla viinit redusoitunut, maut tiivistynyt. Heitetään sinne vähän tomaattimurskaa. Meillä on nyt täällä liemessä aika paljon happoja. Meillä on siellä viiniä, meillä on siellä tomaattia, niin molemmat on tosi hapokkaita. Mä haluan laittaa sinne vähän sokeria, se pyöristää hapanta makumaailmaa. Ne tekee tänkaan vähän enemmän tuttavuutta. Tää saa poristaa tässä 5 minuuttia, sen jälkeen nyt mä en jaksa mitään penailla enää. Heitä noin vittu lihat. Mulla on tästä uunivuoka, siellä on noin lihat.
Kaadetaan siitä soosi päälle. Sitten vielä folioa ja uuni. Sillä aikaa käydään kiusaa vähän manageriin. Ossobuco on huikea ruoka, mutta ilman lisuket se ei oo mitään. Jotkut tarjoaa senkaan pastaa, toiset pollentaa, mutta vanhoina AC Milanin kannattajina vetään sille risotto milanese. Mitä siihen tulee? Sitten tulee salattisippulia, valkosipulia, parmesaania, risottoriisiä, voita, valkkaria, kanalientä ja sitten tätä intialaisten kurrujen herkkuu, sahramia. Eli ihan ekana me laitetaan kanalian vähän lämpeämään. Salottisipuli on tällainen banaanimuotoinen salotti. Näitä on myös semmosia pyöreitä, mutta ihan sen takia, että on helpompi leikata. Mä otin salottisipuli. Tästä pitäisi saada sellaista suunnilleen risottoriisin jyvän kokosta palaa. Sitten leikkaa näin päin tätä sipulia. Pari viiltoa. Ei ihan kantaa asti. Kanta saa jäädä leikkaamatta. Ja sitten kantaa 45 astetta ja alkaa choppaa. Sitten sieltä rupeaa tulemaan tuollaista pikkusipulaa ja se on just täydellistä meidän käyttötarkoitukseen. 3 sipulia me tarvitaan kaiken kaikkiaan. Eli aloitetaan risoton tekemään sille, että pistää öljykattilaa. Mulla on niin lämmin kattila, että se onkin näköjään saman tien palava. Sipulit perään. Kun nämä sipulit alkaa olla valmiit, lisätään ihan snadisti sahramia. Tää on tosi tiukka mauste, tätä ei oikeesti niin hirveästi kannata laittaa. Tää sahramin väriä seti ihan keltaiseksi, tulee tällainen kaunis auringon väri. Sitten sekaa valkoinen kulta. Me vähän kuulotetaan tätä riisiä tässä hetken, mutta ei liikaa, se ei saa ottaa väriä. Enempää et saa. Sitten me laitetaan tuohon risottoon valkkariin lähinnä siksi, että se antaa tosi hedelmäisen maun. Laitetaan pikkuhiljaa lisää lämmöinen kanalientä. Lisätään koko ajan vaan lisää kanalientä siihen asti, että se riisi alkaa ole pehmeät ja syötävä. Tätä jatkuu noin 18 minuuttia. Jätkä kuulee nälkeä kohta. Joo. Homma seis. Homma siis, no maistakaa. Riisi alkaa olla ready. Tärkeys on nätisti täällä seassa ja kun tuo riisi ei enää tartu hampaisiin, se on bueno. Sitten mä viimeistelen tää 12 kuukautta vanha parmigianolla. Tässä on vähän reilusti, tätä ei kannata niinku alkaa säästellä. Sitten. Ei nyt voi sanoa mikään pieni voi, mutta sitten vispataan toi voi tonne sekaan. Olisiko pikku lemoni? Jes, sit pikku pyöräytys. Saada vähän mehut liikkeelle. Sitten alkaa rissi olla ready. Täydellinen rakenne. No niin, musta tuntuu, että meidän ossobuco rupeaa olemaan aika pikkuhiljaa valmista. Se tulee tosi intensiivinen tuoksu ja
Tästä huomaa, että se on kypsää, kun mä otan tästä keskiluusta kiinni, niin liha vaan tippuu tonne. Maku on tässä liemessä, joten me ei missään nimessä haluta, että se liemi karkaa mihinkään, joten laitetaan sitäkin tähän päälle. Tervetuloa. Pojat, Rontti-Roope ei kättele ketään. Rontin pöytä missä? Missä mun riisit on? Missä on Rontin riisit? Eli me tehtiin Kallen kanssa sulle tämmönen ossobuco ja sitten tässä on nää risotto milanese. Onks toi lihaa? On. Mä oon vegaani, vie nyt pois. Missä mun riisit on? No me tehtiin sitten tällainen risotto milanese. Missä ne riisit on? Niin! Tästä te nyt tois. Primoluokan sälä. Tämmöstä laatua ei oo ennen nähty Suomessa. Jos taitaa setäbentsiä, alkaa nenänäkin tippuilee. Mä vien tän laboratorioon tutkittavaksi. Ja muistas Nadi,